Hyvää iltaa kaikki ja tervetuloa tähän NHT Globalin webinaariin. Minun nimeni on Esa-Pekka Karvinen ja kuten monet teistä tietävät, olen ollut aika kauan suoramarkkinointi, verkostomarkkinointi-alalla eri rooleissa ja toiminut monissa eri yhtiöissä. Ja tänään kuulemme NHT Globalista ja lyhyesti se syy, miksi itse olen mukana tässä, on se, että tämä yhtiö on tällä hetkellä maailman nopeimmin kasvava julkisesti noteerattu yhtiö. Se tarkoittaa, että siltä listalta löytyy Facebookit ja Googlet ja niin edelleen. Ja tämä on siis nopeimmin kasvava. Suoramarkkinointialalla on sensaatiomaista, jos tälle 100 nopeimmin kasvavan yhtiön listalle pääsee joku suoramarkkinointiyhtiö. NHT Global on tällä hetkellä maailman nopeimmin kasvava yhtiö. Ja siitä syntyy aika mielenkiintoinen tilanne, koska yhtiön liikevaihdosta suurin osa, yli 90%, tulee Kiinasta. Ja se tarkoittaa sitä, että yhtiö, jolla on tämmöinen tausta, on nyt tulossa Eurooppaan ja meillä on tyhjä markkina. Me voimme avata näitä markkinoita tämmöisen yhtiön kanssa. Se on aivan poikkeuksellista tällä alalla. Yhtiöllä on useita todella hienoja tuotteita, sensaatiomaisia tuotteita, ja yksi niistä, mistä olemme jo puhuneet paljon, on tämä StemRenew, joka mullistaa ja tuo kokonaan niin kuin uuden maailman ravintolisiin. Ja tästä paketista on syntynyt kokonaisuus, jota ei ole aikaisemmin tullut vastaan, ja sen takia olen itse tässä mukana. Nyt minulla on ilo esitellä teille illan vieras. Hän kertoo meille maailman nopeimmin kasvavan yrityksen liiketoimintamallista. Se on etuoikeus meille kaikille. Olemme ensimmäisten joukossa Euroopassa kuulemassa tätä. Hän on aloittanut tässä yhtiössä, ollut perustava jälleenmyyjä yhdessä yhtiökumppaninsa Dan Cadon kanssa, ja he ovat rakentaneet tällaisen yhtiön. Hän on motivoinut, auttanut, tukenut, kannustanut, opettanut ihmisiä eri puolilla maailmaan. Hän on saavuttanut monimiljonääriaseman ja uskon, että me voimme oppia paljon siitä, mitä hän kertoo meille. Hyvät ystävät, minulla on ilo esitellä teille Global Ambassador Joe Garcia. Joe, time is yours. Thank you, Esa. Hello to my friends in Finland. Terve kaikki ystävät Suomessa. I am truly excited as the founding distributor, NHT Global Ambassador, to spend some time with you today to share the NHT vision for Finland, for the globe. Olen todella iloinen siitä, että voin jakaa tätä aikaa teidän kanssanne ja kertoa NHT Globalin visiosta suomalaisille, NHT Globalin visiosta Suomelle ja koko muulle maailmalle. When I got started in 2001 as the first distributor, my vision in NHT Global was to take this business model to every corner of this world. Kun vuonna 2001 aloitin NHT Globalin ensimmäisenä itsenäisenä edustajana, niin minun visioni oli viedä tämä jokaiseen maailmankolkkaan. And the success that my partner Dan and I has been proven over the last 15 years that we started 2001, our success is unprecedented in the industry of network marketing. Ja se, mitä olemme partnerini Dan Cadon kanssa saaneet aikaan viimeisen 15 vuoden aikana, on ylittämätöntä tällä alalla. So today you're going to see and hear from me and my business partner Dan Cadon, Dalibor Strop, the founding distributor in Europe. You're going to hear from us giving the vision of NHT Global. Ja nyt tänä iltana kuulette minulta ja Dalibor Strovilta, joka on Euroopan tämmöinen perustava jälleenmyyjä, niin meidän visiostamme NHT Globalin tulevaisuudesta. So 2001 NHT started in January 2001. Actually, the date was January 23rd, 2001, and we were founded. Our initial operations was in Dallas, Texas. Tammikuun 21. päivä 1201 Dallasissa, Texasissa perustimme tämän yhtiön.
today we're now in 15 years, we have over 1 million consumers of our products, and now we're officially in 40 countries. Ja nyt 15 vuoden kuluttua meillä on yli 1 miljoona kuluttajaa, asiakasta ympäri maailmaa ja toimimme yli 40 maassa. And we are continue to expand our global footprint as we're launching in Peru and Mexico in the next 30-60 days. Ja nyt laajennamme toimintaamme Etelä-Amerikkaan, Peruun ja Meksikoon, missä seuraavien parin kuukauden aikana avaamme liiketoiminnan. As our first entries into Latin America. Ja koska se on meidän ensimmäinen avauksemme Etelä-Amerikassa. And then next year in 2017, the company's already made an announcement that we're launching into Malaysia and Vietnam, and then probably after that will be India. Ja olemme jo ilmoittaneet, että seuraavana vuonna 2017 avaamme Malesiassa ja Vietnamissa ja todennäköisesti myös Intiassa. And today, we recently in the last year, NHT Global has moved their operations, their head office to Los Angeles, California. Ja olemme juuri nyt muuttamassa pääkonttoriamme Los Angelesiin, Kaliforniaan. The great thing, ladies and gentlemen, that you'll hear from me here today is that everything that you will hear can be verified as we are a publicly traded company listed on the NASDAQ. Ja kaikki mitä kuulette tänään, sen voi todentaa, koska olemme julkisesti noterattu yhtiö ja olemme noterattu Nasdaqissa. So everything can be verified. All our business is professionally governance, and everything is transparent. And with just by going online and typing in NHTC, and you'll see all our documented sales and our growth as a company. Ja kaikki liiketoimintaan liittyvä tieto on julkisilla yhtiöillä niin kuin meillä, niin se on todennettavissa. Voitte vaan mennä nettiin ja laittaa sinne NHTC, mikä on tämän pörssiyhtiön nimi. Well, this is a very exciting time for NHT. Now in our 15th year, if you look at our last 5 years, in terms of our total orders, you'll see the unprecedented growth that we're having in our last 5 years. Ja tämä on hyvin erikoista aikaa yhtiölle. Te voitte nähdä tästä grafiikasta, kuinka viimeisen 5 vuoden aikana meidän liikevaihtomme, tilauksemme ovat kasvaneet ennennäkemättömällä tavalla. Let me put this in perspective, ladies and gentlemen. And this is really important to understand. You know, in the area of e-commerce and network marketing, you know, a lot of companies have great growth in the beginning. Ja monilla yhtiöillä on täällä sähköisen kaupankäynnin, e-commercein ja verkostomarkkinoinnin puolella voimakasta kasvua alussa. But for a company to have the growth in their 10th year to their 15th year, where we basically have had 5 consecutive years of double-digit growth, this is unprecedented. Mutta se on täysin poikkeuksellista tällä alalla, että yhtiön 10-15 vuotena niin kaikki vuosineljännekset kasvuluvut ovat kaksinumeroisia. So if you see in 2014 we actually had triple-digit growth, 137% growth. Itse asiassa vuonna 2014 oli 3-numeroinen kasvuluku. And in 2015 we had another triple-digit growth, 111% growth. Ja sitten vuonna 2015 oli toinen vuosi, missä oli 3-numeroinen kasvuprosenttiluku. So why you may want to ask yourself, why is this happening? Ja saatatte kysyä, miksi näin tapahtuu. Well, this is happening because when we founded NHT Global as distributors, my partner and I and our incredible leaders around the globe, we implemented these strategies of training. The company's had incredible product lines that we've launched. And you're now starting to see the last 5 years, everything that was been put into this company the first 10 years, building it right with the right foundation, you're seeing the kind of growth we're experiencing because of that.
Ja silloin kun aloitettiin vuonna 2001, niin meillä oli silloin jo suunnitelma, että laitetaan kaikkialle eri puolille maailmaan koulutusjärjestelmä ja olemme sen tehneet ja se selittää, että kun se perusta on rakennettu oikein, niin nyt syntyy tällaisia kasvulukuja. If you see in our 2015 growth chart, the EU, which we actually officially launched in August of 2015 in the EU, we've had 40% growth. Eli EUn alueella viime vuonna oli 41% kasvu. And in the EU in 2016, so far, we've had triple-digit growth. Ja nyt tämän 2016 vuoden aikana tähän mennessä kasvu on ollut jo kolminumeroinen. So I'm really excited about what is happening, not only in the EU, but what's happening in our Scandinavian markets. Ja olen todella innoissani siitä, että mitä tapahtuu EU-markkinoilla, mutta erityisesti mitä tapahtuu Skandinaavian markkinoilla. So this side you'll see the world is paying attention to our growth. And Fortune magazine, which is the #1 business magazine in the world, ranked us as the fastest growing company in the world in 2016. Fortune-talouslehti, mikä on maailman johtava talouslehti, noterasi meidät nopeimmin kasvavaksi yritykseksi viime vuonna. And in 2015, we were ranked #2. Ja edellisenä vuonna olimme kuitenkin jo numero 2. There has never been a direct sales, network marketing, e-commerce company that has been ranked in the top 5 2 years in the row in this magazine. Koskaan tässä lehdessä ei ole ollut kärkisijoille noterattuna suoramyyntiyhtiö, joka on ollut siis parhaan 5 joukossa 2 vuonna peräkkäin. So our distributors globally are telling their friends, their family, their colleagues that we beat Facebook. Facebook was #3, we are #1. Ja tällä hetkellä todellakin edustajamme eri puolilla maailmaa voivat kertoa, että meidän taaksemme jäävät muun muassa Facebook. So even more publications are talking about NHT. USA Today, which is America's largest newspaper, had an article as us as the top 5 stocks in the world for 2015. US Today, joka on Yhdysvaltojen suurin sanomalehti, niin teki heistä ison artikkelin, jossa heidät noterattiin niiden osakkeiden joukkoon, jotka ovat parhaita tällä hetkellä 5 parhaan osakkeen joukkoon. So let me just share with you our European credible leadership. And one of our key parts of our business model is the great people that Dan Catto and myself have surrounded ourselves with. Ja haluan esitellä teille muutamia tärkeitä henkilöitä Euroopasta, ja tämä on tärkeää, että millaisia ihmisiä Dan Catto ja minä itse olemme löytäneet ja joiden kanssa me työskentelemme. So you'll see down in the bottom left Mr. Garth Wright, who's an American, has been living in Europe for the last 20 years. He helped us get started in Europe well before the company opened up. Ja täällä alhaalla vasemmalla vuoret taustalla on Garth Wright-niminen henkilö, joka on asunut Euroopassa 20 vuotta. Hän on amerikkalainen ja hän on auttanut avaamaan Euroopan markkinoita jo paljon ennen kuin yhtiö on tänne virallisesti tullut. And then on the bottom right, Mr. Thomas Knapik, who was sponsored by Garth, led in charge in Europe. Sitten siinä oikealla tämä tummempi nahkatakkinen on herra Thomas Knapek, jonka tämä Garth Wright sponsoroi mukaan liiketoimintaan. Thomas was brought up in the beautiful country of Germany. Hän on kasvanut ja varttunut Saksassa. And then one of our great founding leaders, Mr. Dalibor Strop, who you'll hear from, who's definitely leading the charge in Europe, and I'm so proud to share this webinar with him today. Ja sitten vasemmalla siinä keltataustaisessa kuvassa on Dalibor Strop, joka on mukana myös tässä puhelussa, ja hän on ylpeä voidessaan esitellä hänet meille tänä iltana.
So Essa, it's real important for everybody to understand one of the other pillars of strength that we have in NH2 Global is our product line. Ja nyt meille kaikille on hyvin tärkeää ymmärtää se, että yksi tärkeä tukijalka tälle yhtiölle on se tuotelinja, se tuoteperhe, mikä meillä on olemassa. So from day one, the NH2 Global brand, the NH2 Global company wanted to market our products as the luxury brand of the world. So when people got our packaging, they knew that they got the best in manufacturing, they got the best in results, they got the best in packaging, and they got the best in research and development. Ja heti alusta asti tavoitteena oli se, että kun ihmiset saavat meidän tuotteitamme käsinsä, niin he heti tietävät jo pakkauksista, valmistusmenetelmistä, tutkimustaustoista ja muista, että heillä on luksustuotteet käsissään. So when you go to Asia now, and Asia is our number one market right now, and when people, you talk about NH2 Global, they know and they feel that NH2 Global is a luxury brand. Ja jos nyt menisimme Aasiaan, missä meillä on jo se isoin liiketoiminta, niin ihmiset tietäisivät siellä jonkun verran jo siitä, että NHT Global on tämmöinen luksustuotemerkki. So they understand when they get involved in NH2 Global, our customers, our leaders, our distributors understand they're getting the best of the best in NHT. Ja kaikki niin asiakkaat, liiketoimintajohtajat kuin itsenäiset edustajat, kaikki tietävät heti, että heillä on parhaista parhaimmat tuotteet käsissään. So last Monday, with the help of ESSA, we had the formulators of this incredible latest launch, StemRenew. Ja viime maanantainahan meillä oli webinaari, jossa esiteltiin StemRenew, joka on yhtiömme uusin tuote. You know, last year when I was first introduced to this product and I introduced Dr. Chris and Tina to NH2 Global, I realized as a businessman, this product could be a $1 billion product line for us. Ja silloin reilu vuosi sitten, kun esittelin nämä meidän vieraanamme viime viikolla olleet tohtori Chris ja sitten Tina Johnson, sitten NHT Globalille, niin silloin jo business-ihmisenä ymmärsin, että meillä on käsissämme miljardien tuote. So Essa, let me explain to you logically why I thought this product is going to be a $1 billion product. Ja haluan kertoa vähän enemmän siitä, miksi minusta tuntui siltä, että tämä tuote on miljardien dollareiden tuote. So this product actually, as you know, comes from chicken egg. And if you look at a chicken egg, when it's incubated from day 1 to day 21, you have a live animal come out of the egg, eating, chirping, talking, and walking. Ja tässä tuotteessa on keskeisenä raaka-aineena kananmuna. Jos puhutaan kananmunasta, jota haudotaan 21 vuorokautta, niin sieltähän syntyy 21 vuorokauden kuluttua elävä olento, joka kävelee ja sirkuttaa ja nokkii ja tekee kaikkia asioita. Nothing in this world has a gestation period of 21 days before it becomes an animal or human being or whatever. Nothing in this world grows that fast. So there is some miracle properties inside an egg, which Dr. Tina and Chris talk about, which are growth factors, peptides. Okei, ja tämä on ainutlaatuista inhimillisessä elämässä, että näin nopeasti syntyy elävä olento. Ja se on mahdollista vain, jos siellä on mukana todella vahvoja kasvutekijöitä ja peptidejä. So what we do is we extract the egg on day 9, just before the embryo starts in an egg. And they found between the growth cycle, there's billions of peptides that are at the same level as our stem cells. And when we internalize this product and take the product, we're actually giving life back to our cells in our body. Ja tämä
ekstrakti otetaan haudutusta kananmunasta silloin 9. päivänä juuri ennen alkion muodostumisen alkamista, jolloin se kananmuna on täynnä. Siellä on miljardeja peptiidejä, jotka ovat sellaisella tasolla, että kun me saamme niitä kehomme, niin se aktivoi meidän kantasolujamme. So why do I think this is going to be $1 billion product? Because it works. Incredible results in many different health challenges, but the biggest thing is the timing. You turn on the TV, you turn on the radio, you turn on, go to medical conferences, everyone is talking about stem cell research. And we're at the right time and the right place with this product. Ja sen lisäksi, että tämä tuote toimii hienosti ja jopa monissa hyvin haastavissakin tilanteissa kehossamme, niin eniten tai suurin syy sille, että miksi tämä on minusta $1 miljardin tuote, on se, että ajoitus. Jos menette mihin tahansa tieteellisen konferenssiin tänä päivänä, niin se on kuumimpia aiheita, on kantasolujen tutkimus. Eli olemme todellakin oikeassa paikassa oikeaan aikaan. So we have products in 3 different categories right now. Our health and nutrition line, what we call our wellness line, our beauty line that is with our 30-minute non-surgical facelift, another incredible product, and our lifestyle line. And these are all the formulators of our product line. Tässä kuvassa näette kaikkien meidän tuotelinjojemme tuotteita kehittäneet tohtorit ja tutkijat. Meillä on 3 tuotelinjaa, on nämä ravintolisä, terveystuotteet, jota kutsutaan wellness-linjaksi. Sitten on kauneudenhoito, jossa johtavana tuotteena on tämä 30 minuutin kasvojen kohotus ilman leikkausta. Ja sitten on vielä tämmöinen lifestyle, elämäntapa tuotelinja. So I challenge all of you to go back to the NHD website, learn more about the products. You can go on my training site, steamteam.ca. We've got lots of training on the products, and you'll be real impressed. And you'll tell yourself, I now know why this company is exploding globally. Haastan teidät kaikki menemään tutkimaan näitä tuotteita, mitä meillä on, esimerkiksi vaikkapa minun omille sivuilleni steamteam.ca Kanada, ja sieltä voit sitten oppia ymmärtämään, miksi tämä yhtiö todellakin on maailman nopeimmin kasvava yhtiö. I'd like to introduce now my European leader, my friend. This man is amazing. He ceases to amaze me every single day. He probably is challenging me for the #1 recruiter in NHD now. Dalibor Strop, I'll turn it over to you. Nyt minulla on ilo ja kunnia esitellä teille Dalibor Strop, joka on hieno eurooppalainen johtaja, joka haastaa minut siinä, että kenenkä tiimi kasvaa nopeimmin. Ole hyvä. Well, good evening everybody. Hyvää iltaa. Yeah, good evening everybody. Sorry, Esa. Joo, hyvää iltaa kaikille. Thank you, Joe. Thank you for inviting me for this webinar, and thank you, Esa, for translating us. Kiitos, Joe, että kutsuit minut tähän webinariin, ja kiitos, Esa, että käännät. My job here is to explain you how we actually can earn money in this business. Minun tehtäväni on kertoa teille, kuinka voimme ansaita rahaa tässä liiketoiminnassa. But before I get into it, I would like to share my story with you. Mutta ennen kuin menen siihen, haluaisin jakaa tarinani teidän kanssanne. Because it's always fascinating me why people are joining this business and the different backgrounds. Koska minua kiehtoo se, mistä syistä eri ihmiset tulevat mukaan tähän yhtiöön. So I'm from Czech Republic, from Prague. Olen Prahasta, Tšekistä. There is about 10 million people in the whole country. Koko maassa on noin 10 miljoonaa ihmistä. And as Joe shared with you, he had a vision when he got started with this business. I didn't have a vision. I didn't understand the business at all. Joe sanoi äsken, että hänellä oli visio, kun hän aloitti tämän liiketoiminnan,
Minulla ei ollut minkäänlaista visiota, kun minä tulin mukaan. En ymmärtänyt tästä mitään. I joined the business about 7 years ago. Tulin mukaan noin 7 vuotta sitten, But I learned about NHT about 10 years ago. mutta kuulin ensimmäisen kerran jo noin 10 vuotta sitten. So why the long delay of 3 years? Miksi nämä 3 odotuksen vuotta? That's the reason, because I didn't have the vision. I didn't understand the business at all. Koska minulla ei ollut sitä visiota ja minulla ei ollut se sen takia, koska en ymmärtänyt siitä mitään. So 10 years ago, when Thomas, the guy who you saw on the picture before, told me about NHT, I said, no, this is not for me, I don't have time. Ja silloin kun tämä Thomas, jonka kuvan näitte äsken, kertoi minulle 10 vuotta sitten tästä, niin sanoin, että ei, minua ei kiinnosta tämä, eikä minulla ole aikaa tähän. And then after 3 years, it was when the crisis hit the world. I was searching for new ways how to earn money. Ja silloinhan oli tämä talouskriisi 7 vuotta sitten, ja minäkin etsin uutta työtä itselleni. And I came back to Thomas and I was asking him about NHT. Ja sitten menin takaisin Tomaksen luokse ja kysyin häneltä lisää NHT:stä. And I was blown away by what he told me. Ja minä olin todella hämmästynyt siitä, mitä hän kertoi. He said, I started the business in Russia and I don't have to work anymore in order to get paid every week. Ja hän sanoi, että aloitin silloin Venäjällä liiketoiminnan ja nyt minun ei tarvitse enää välttämättä tehdä töitä saadakseni palkkioita viikoittain. At that time, he had about 10,000 distributors in Russia, the country where he don't even speak the language. Ja silloin hänellä oli noin 10 000 itsenäistä edustaa Venäjällä, maassa, jonka kieltä hän ei edes puhu. And as you can imagine, I was asking him a lot of questions. I wanted to understand how this business works. Ja kuten voitte ymmärtää, niin minulla oli paljon kysymyksiä hänelle siitä, että miten tämä liiketoiminta oikein tapahtuu. And he explained me that you have to work really hard at the beginning, and you work once, and you get paid repeatedly for the work you have done once. Ja hän sanoi, että sinun täytyy tehdä todella paljon töitä alussa, mutta sinulla on mahdollisuus ansaita rahaa siitä työstä, minkä olet kerran tehnyt sitten myöhemmin. And that was something I really liked. Ja todella pidin siitä. Because I was fed up with, chasing my clients, paying the invoices, and not even thinking about going back to work. Ja olin todella kyllästynyt jahtaamaan asiakkaita ja odottelemaan, että he maksavat laskunsa. So I started with NHT, as I said, 7 years ago. Ja niin aloitin NHT:ssä 7 vuotta sitten. It wasn't easy at the beginning. I had to learn a lot of stuff. Se ei ollut helppoa alussa, minulla oli paljon opittavaa. But now, after 7 years, I have one of the fastest growing team in the whole NHT world in our company. Mutta tällä hetkellä 7 vuoden jälkeen minulla on yksi nopeimmin kasvavista tiimeistä koko NHT Globalissa. And when I got started, I couldn't even imagine that I would do business in Finland, because obviously I don't speak Finnish. Ja en silloin voinut kuvitellakaan, että minulla olisi liiketoimintaa joskus esimerkiksi Suomessa, ja tietenkään en puhu suomea. So this is just an example for you guys who might not be familiar with this concept, to show you and try to open your eyes that the business can really explode outside of your country. It's not limited only to your city or country.
Ja tämä esimerkki on teille, jotka ette ehkä tunne niin hyvin tätä konseptia, että liiketoimintanne voi todellakin kasvaa sen maan tai sen kaupungin ulkopuolelle, missä asutte. So what I also learned from my story and from Thomas's story was that timing is critical. Ja mitä tästä minun ja Tuomasen tarinasta voi oppia on se, että ajoitus on todella tärkeää. If I would listen to Thomas 10 years ago and I would be more open, I would have all my team in Russia. Jos olisin ollut vähän avarakatseisempi ja olisin kuunnellut Tuomasta 10 vuotta sitten, niin minulla olisi varmasti iso tiimi Venäjällä. But unfortunately it didn't happen. So I just realized that I don't want to waste another chance anymore, any further. Ja niin minä ajattelin silloin, että myöhemmin, että en halua menettää enää toista mahdollisuutta. And now we are actually in the same situation here in Europe and in Finland. Ja nyt me olemme itse asiassa täysin vastaavassa tilanteessa Suomessa ja muualla Euroopassa. We are just getting started in Finland. We have just a handful of distributors there, and you can be among the first who introduce these amazing products into your country, and as I said before, worldwide, all the European Union countries. Ja te olette siinä tilanteessa, että Suomessa esimerkiksi on kourallinen edustajia mukana ja te olette ensimmäisten joukossa, jotka ovat olleet tuomassa näitä tuotteita tänne Suomeen, mutta myös muualle Eurooppaan. So how do we make money in NHT Global? Ja kuinka NHT Globalissa ansaitaan rahaa? We have 4 ways how to earn commissions. Palkkioita voi ansaita 4 eri tavalla. In first way is just retailing the products. You buy the products on distributor's price and sell it on retail price, and obviously the difference is your profit. Ja ensimmäinen perusansaintatapa on tietysti se, että ostat tukkuhinnalla ja myyt eteenpäin jälleenmyyntihinnalla ja se erotus on sinun ansiotasi. Once you introduce someone to the business, and it could be just a client or somebody who will build the business with you, you will receive 10% from this person's order. Ja aina kun esittelit jonkun oli mukaan tähän liiketoimintaan tai yhtiö, olipa se sitten asiakas tai edustaja, niin saat 10% hänen ostoistaan. And this works lifetime. So anytime in the future this person order any product, you get 10%. Ja se ei ole vaan silloin ensimmäisellä kerrallaan koko loppuelämän. Aina kun henkilö, jonka olet tuonut mukaan liiketoimintaan, tilaa tuotteita, sinä saat 10% bonuksen hänen tilamistaan tuotteista. Then in second level, when your person sponsors somebody under you, you get 5% from their reorders. Ja nyt kun tämä sinun mukaan ottamasi henkilöä tuo mukaan seuraavan, joka on sinun kakkostasollasi, niin saat siitä 5%. And from level 3, you get 3%. Ja kolmannelta tasolta saat sitten 3%. It's important to know that it's not limited to physical levels. So if you sponsor somebody in the future to level number 10, it's still considered as your first level and you get 10%. Ja nyt täytyy muistaa, että olivatpa ne siellä palkkiojärjestelmä puussa millä tasolla tahansa, niin aina siitä, kenetkä henkilökohtaisesti tuot mukaan, niin se on sinun ykköstasollasi. The next thing is that we build a team. We have one team in left and one team in right. Sitten me rakennamme tiimiä. Meillä on 2 tiimiä, vasen tiimi ja oikea tiimi. So once you sign up 2 people, one in left and one in right, then you are qualified to earn commissions from your teams.
kun olet ottanut mukaan tai sponsoroinut yhden ihmisen vasemmalle ja yhden ihmisen oikealle, sinä olet pätevöitynyt saamaan palkkioita tiimiesi liikevaihdosta. And then you sponsor everybody else under those two people. Ja kaikki muut, jotka tuot mukaan, niin tulevat sitten näiden kahden alapuolelle tiimiin. You will receive the points from infinity. So no matter how many people is under you, you get the points from infinity, from unlimited depth. Ja näissä tiimeissä niin kaikki ne pisteet, mitä sieltä tulee, kaikki se liikevaihto, niin se tulee sinulle ja sillä ei ole tällaista rajaa sinne alasuuntaan, vaan se voi olla kuinka syvältä tahansa. So anytime people buy any product, it generates the volume, the points, and based on the points, you get the commissions. Ja aina kun joku sinun tiimissäsi ostaa tuotteita, siitä tulee liikevaihtoa ja niitä voidaan kutsua pisteiksi ja niiden perusteella sinulle maksetaan palkkioita. So once you reach 1,250 points on one side and 2,500 points on the other side, it triggers one cycle and you get $250 commission. Eli kun toiseen tiimiin tulee 1250 tätä business valueta pisteitä ja toiseen tiimiin 2500, niin silloin täyttyy yksi tällainen sykli ja saat siitä kultatasolla $250 palkkion. In this compensation plan, there is no any breakage. So if you start on the highest position, you stay there for lifetime and you get the highest possible commissions from the day one. Ja tässä säilyt koko ajan sillä tasolla, mille pätevöidyt ja et menetä koskaan sitä, mitä olet rakentanut. The last way how we earn commissions are matching bonuses. Ja sitten meillä on vielä matching-bonukset. If you sponsor somebody into the business and help them to earn commissions from the cycles, you get extra 10% on these commissions. Jos sinä tuot mukaan jonkun liiketoimintaan ja autat häntä niin, että hän alkaa saamaan palkkioita näistä sykleistä, mistä äsken puhuttiin, niin sinä saat hänen ansaitsemistaan palkkioista sitten osan. So let's suppose you sponsor person A and he builds a team and cycle once per week. Otetaan esimerkiksi henkilö, jonka sinä olet tuonut mukaan liiketoimintaan ja hänen tiimistään tulee esimerkiksi yksi sykli viikossa. Then he's gonna earn $250 and hän ansaitsee 200. Hän ansaitsee $250 ja and you because you sponsored him in the business, you get 10%, $25. Ja silloin sinä sponsorina saat sitä 10% eli $25. And again, in second level, you get 5% from their commissions, and in third level, 3%. Ja edelleen kakkostason ihmisten palkkiosta saat 5% ja kolmostason henkilöiden palkkioista 3% bonuksen. Well, this is all the compensation plan. It's very simple but very powerful. Tässä on itse asiassa koko palkkiojärjestelmä, se on hyvin yksinkertainen, mutta se on äärimmäisen voimakas. If you have any questions, you need more information, just get back to the person who invited you to this presentation, and they will explain you all the details. Ja jos haluat lisää tietoa yksityiskohdista, niin saat sitä siltä henkilöltä, joka kutsui sinut tähän webinaariin. So thank you for your attention, and now I would like to introduce Mikko to share his story with you. Kiitos kaikille, että kuuntelitte, ja nyt haluan esitellä teille Mikon, joka kertoo hänen tarinansa. Kysymyksessä on Mikko Kokkonen. Ole hyvä, Mikko. Hyvää iltaa kaikille. Kuuluuko kuuntele? Kuuluu. Hyvä.
Minä kuulin Esapekalta tästä liiketoiminnasta vain vähän yli kuukausi sitten. Sain tuotteen käyttöön ja huomasin muutaman päivän jälkeen, että nyt meillä taitaa olla sellainen tuote, jota joku muukin saattaisi tarvita. Ja tämä liiketoimintamalli on minulle tuttu jo vuodesta 1994 ja olen ollut useissa yrityksissä mukana opettelemassa tätä toimialaa. Joskus on tullut enemmän tulosta, joskus vähemmän tulosta. Mutta aina on jotakin pientä siinä matkan varrella ollut, mutta mikä on tärkeintä, niin on valtavasti kertynyt oppia. Ja tämä oppi ja tämä kaikki kertynyt kokemus, minä näen, että on nyt hyödynnettävissä. Nyt meillä on realisoitavissa se kaikki osaaminen, mikä on matkan varrella hankittu, että minä näen, että kaikki muut ovat olleet vain harjoitusta tätä suurta menestystä ja onnistumista varten. Ja kun minä olen tätä lähtenyt tekemään, niin minun on pitänyt ajatella moni asia uudestaan, koska meillä on näitä nykyaikaisia työkaluja, meillä on Facebookia, Skypea ja kaikkia tämmöisiä, mutta olen huomannut kuitenkin, että se puhelin tässä vaiheessa, kun meillä ei ole suomenkielistä materiaalia, on ehkä kaikista tehokkain. Kun minä olen kertonut, että minkälainen tuote on tullut markkinoille ja minkälaisia tuloksia minä olen saanut sillä, niin ihmiset ovat kiinnostuneet ja minä lähestyn ihmisiä ihan sillä periaatteella, että minä haluan jakaa tätä mahdollisuutta, en sillä, että niin kuin haluaisin houkutella jotakin mukaan. Ja erittäin monet ovat kiinnostuneet ja näyttää siltä, että kiinnostuneiden määrä kasvaa. Ja tuo, mitä niin kuin aikaisemmin tuossa puhuttiin, Jogi sanoi siitä, niin on äärimmäisen mielenkiintoinen tilanne, että Suomen kautta me voidaan mennä koko Eurooppaan ja koko maailmaan. Etelä-Amerikka avautumassa, sinne on jo ottaneet jotkut kontaktia. Sitten Venäjä on lähellä, Venäjälläkin, vaikka on jälleen myyjiä, niin voidaan sanoa, että niin iso maa, niin se on pieni ripaus. Ei sielläkään, jos katsotaan se mittakaava, paljonko siellä on ihmisiä, niin ole kuin kourallinen. Että erittäin todennäköistä on, että jos kontaktoitte Venäjälle päin, niin ei siellä kukaan juuri ole vielä kuullut tästä. Ja mikä on minua tässä häkellyttänyt oikeastaan kokonaisuudessa, niin on tämä yhtiön kasvu ja miksi se on niin kuin ykkösenä. Ja minä olen vetänyt vaan siitä semmoisen johtopäätöksen, että silloin tuotteen pitää toimia erittäin hyvin ja markkinointijärjestelmän, palkkiojärjestelmän pitää olla kohdallaan, että se tuote toimii, tulee tyytyväisiä ihmisiä, paljon hyviä kokemuksia. Ja sitten ihmiset, jotka tekevät sitä, saavat sitä hyvin rahaa. Monia yrityksiä olen nähnyt, joita kansanomaisesti niin kuin saapipologia, kun tulpatonta moppoa Savossa sanotaan, että teet ja teet ja teet ja teet ja koskaan se ei mennä lähteä. Että näitä yrityksiä on maailma täynnä, mutta tämä yritys on erilainen. Tämä näyttää jo kasvuluvuiltaan sitä, että tämä yritys on erilainen tehdä ja tämä näyttää siltä, että tämä on poikkeuksellinen, ei ainoastaan tuon tuottesortimentissa takia, vaan myös kokonaisuutena. Ja sen takia minä pidän nyt ajankäyttöni sellaisena, että minulla on aikaa tehdä tätä ja pyrin panostamaan siihen ihan päivittäisellä tasolla aikaa ja autan niitä ihmisiä, jotka ovat lähteneet mukaan. Minä olen maaseudulta kotoisin ja maanviljelijä ja näinikästi ja minä tätä markkinointijärjestelmää en hirveästi ole purkanut. Ne, jotka ovat purkaneet, niin ovat todenneet, että tämähän melkoinen pajatso on. Minä olen lähtenyt aina siitä, että jos minä yhtiölle liikevaihtoa, niin yhtiö lähettää minulle rahaa. Se on se asia, mikä minun pitää tietää ja näin minä olen yrittänyt tehdä. Ja siellä on jo pikkusen liikevaihtoa tullut ja yhtiökin on näköjään lähettänyt minulle jo vähän rahaa, että palkkionmaksu on lähtenyt toimimaan ja rullaamaan. Ja saa nähdä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta ollaan mielenkiintoisessa tilanteessa. Joku joskus sanoo, että ollaan paalupaikalla. Jos ajattelet, että meitä Suomessa on kourallinen mukana, niin jokainen meistä on just sillä paalupaikalla. Ja nyt on vaan kiinni siitä, että miten paljon sitä kaasua painetaan. Että jos me painetaan sitä kaasua rivakasti, niin koko Eurooppa on meidän. Ja en olisi yllättynyt, jos niin kuin aika hyvät systeemit saataisiin tuonne itään ihan Aasiaan ja saataisiin systeemit Etelä-Amerikkaan näinikkästi Suomen kautta.
Te olette jo tässä ensimmäisenä viikkona ollut kiitettävän aktiivisia ottamaan kontakteja myös ulkomaille ja sieltä näyttää tulevan, se alkaa kantaa se kontaktiotto hedelmää. Että kiitettävää toimintaa jo tähän asti ja toivon, että tämä illan esittely tästä liiketoiminnasta ja palkkiojärjestelmästä ja näännikkeesti antaa teille lisää intoa tehdä tätä liiketoimintaa. Kiitoksia minun puolestani, ei mulla tämän kummempia terveisiä tällä kertaa. Kiitos Mikko. Thank you Mikko. So that was Mikko's testimonial about his story. Joe, do you, Yes. Thank you very much, Mikko. you have Thank something you, to add up for the end? Yes, thank you, Mikko. Thank you, Dalibor. Well, ladies and gentlemen, we're nearing to Kiitos the Mikko, end. kiitos Dalibor. Olemme jo esittelyn loppuvaiheessa. One thing I wanted just to make clear, we are here to help you to gain success. Ja haluaisin vielä tähdentää yhtä asiaa. Me todellakin olemme täällä auttamassa teitä, että voitte saavuttaa sen, mitä te haluatte saavuttaa. Dalibor explained the compensation plan, and just so you understand, if you go look at 2015 annuals online, you will see that NHT paid out 48% back to the distributor base, which is the highest documented payout in the industry. Ja jos katsotte vuoden 2015 taloustietoja, julkisen yhtiön taloustietoja, niin sieltä käy ilmi, että tämä yhtiö maksoi 48% takaisin verkostolle, ja se on suurin dokumentoitu palkkionmaksu tämän alan yrityksille ikinä. So on top of the compensation plan, the company has incredible trips and promotions, incentives. Right now in Europe, we have a free trip going to Los Angeles, California to see The Office. Ja tämän palkkiojärjestelmän lisäksi meillä on hienoja matkoja ja monia muita tällaisia palkintoja tarjolla. Muun muassa Euroopassa on tällä hetkellä käynnissä kilpailu tai tarjous, missä voi päästä katsomaan yhtiön pääkonttoria Kaliforniassa. And that will end in December, and we will have another promotion next year. But we have even people that started in October are qualifying, getting close to qualifying for this incentive. Ja tämä kilpailu, Kalifornia-matkakilpailu, päättyy joulukuun lopussa, mutta meillä on nyt jo lokakuussa aloittaneita ihmisiä, jotka ovat jo hyvin lähellä saadakseen tämän palkkiomatkan. And we also have an incredible recognition plan that you see here that gives you prizes, other trips, and promotions. So learn more about our IRP because it's driving our business around the globe. Ja tässä on sitten lyhyt kuva siitä, että voit edetä ja saavuttaa näitä tasoja, ja siellä sitten siihen liittyy palkkiomatkoja ja muita lisäpalkintoja. So just to give you an example, when we started our trip promotions, and the goal of the trip promotions is to get as many new people to our business, qualify to these 5-star trips. Kun aloitimme tämän matkaohjelman, jossa tarjoamme edustajille näitä hienoja 5 tähden matkoja. So if you see here in this slide here, in 2012 we started our first trip promotion. We had 18 qualify, and on 2016 we had over 1,000, almost 1,200 people qualify for our trip promotions. Eli näitä matkapalkintoja ensimmäisenä vuonna, kun aloitimme, sai 18 henkilöä, kun taas tänä vuonna niitä saa jo yli 1000 henkeä. So this brings me to the end of the presentation, Essa. For those of you who are looking at our business for the first time, I would get back to the person who invited you to the webinar to get your questions answered. Ja nyt tässä lopussa haluan kertoa niille, jotka olivat ensimmäistä kertaa kuulemassa yhtiöstä, niin
voitte palata sitten niille ihmisille, jotka kutsuivat teidät tähän webinaariin. He voivat antaa heille sitten vastauksia tarkempiin kysymyksiin. We would recommend that you get started at the gold or platinum level. That will get you at the top discount level in the company and the top payout in the company. Suosittelemme, että jos mahdollista, niin aloitatte liiketoiminnan kulta- tai platinapaketeilla, pääsette heti ostamaan tuotteita halvimmalla mahdollisella hinnalla ja saatte kaikkein parhaita palkkioita. As you heard in Dalibor's story, you know, from him not making a decision for 2 or 3 years, he missed out on an opportunity to earn, you know, hundreds of thousands of dollars, potentially millions of dollars. And I hope all of you have seen the big picture here with NHD Global. I welcome you to our team, and I'm looking forward to traveling to Finland in the near future and along with Dalibor. Thank you very much, everyone. Ja lopuksi vielä, niin te, jotka olette olleet kuulolla, niin että ei käy niin kuin Daliborille, että hän menetti ehkä satoja tuhansia tai vielä enemmänkin, kun hän odotti 3 vuotta. Niin, ja odotan itse innolla päästä vierailemaan Suomessa Daliborin kanssa joskus kohtuullisen lähiaikoina. Kiitos kaikille mukanaolosta. Thank you, Essa, for the translation. Thank you, Mikko. Thank you, Dalibor. Have a good night, everyone. Kiitos Mikko, kiitos Dalibor, kiitos Esa ja hyvää yötä kaikille. Jos minä lopuksi vielä sanon omasta puolestani kiitos, mahtavaa kun olitte mukana ja niin palataan sitten taas seuraavan webinaarin ja omien puheluidemme kanssa asiaan. Kiitos paljon. This webinar has been recorded and it will be put up on the Finland, Sweden, Denmark link on steamteam.ca. Ja tämä on nauhoitettu tämä webinaari ja tämä tulee löytymään sieltä steamteam.ca-sivuilta ja sitä voi käydä siellä kuuntelemassa ja ehkä ystäviään voi laittaa heille linkin, he voivat kuulla sen. Kiitos paljon.